Kuopiosta kutsutaan Lasse Malin. KK:n Hall of Fame siis numerolla 14 Lasse Malin, joka on KK:n monitoimimiehiä usealta eri vuosikymmeneltä. Jo 70-luvulta saakka toiminut KK:n valmennuksessa eri rooleissa. On ollut myös edustusjoukkueen maalivahtivalmentajana, nähnyt ne KK:n vuodet aina sieltä ulkojää aikakaudelta asti, joten todella pitkän linjan kiekkomiehestä on kyse. Lasse Malin siis KK:n Hall of tavoittelemassa oli siellä myös Matic Dörök, joka edellisessä ottelussa tuon maalin onnistui tekemään. Nyt tulee vahvasti Viitala, Jami Virtanen, ja siitä Oskari Setänen ottaa torjunnan ja sieltä myös pelikatko. Pienet välien selvittelyt myös tilanteen jälkeen. 19-20 minuuttia nuo Määtäkin peliajat, mutta todella vastuullisessa roolissa Määttä on tuossa S-puolustuksessa. Ja nimenomaan tänäänkin tuossa ykkösparissa. Nyt on paikkaa Roope Talajalla iskeä. Setänen tylsyttää. Erinomaisen suoran hyökkäyksen järjestelee vierasjoukkue ja Roope Talaja. Nyt on ehkä vähän vaikea syöttö. Pääseekö tästä S-tä kunnolla väliin? Ei pääse, vaan Antonen nappaa kiekon perässä. Seuraa Rami Määttä. Sitten löydetään Teemu Rautiainen, joka upottaa kiekon maaliin. Joten kyllä, se KK-pyöritys tuottaa lopulta tulosta. Ja Rautiaisen kauden toinen maali. Se on siinä. KK johtaa 1-0. Maalintekijänä Teemu Rautiainen. Erinomainen KK-pyöritys, jossa se maltti säilyy riittävällä tasolla Antosen tarjoilusta. Rautiainen, joka on tullut vaihdosta jäälle tuoreena miehenä, rystypuolelta ohittaa Rasmus Korhosen ja näin. Siellä valmiina laukomaan. Kolmion keskellä tietysti on Heikki Liedes. Rautiainen Antoselle, ja se on tyylipuhdasta sahausta. Jose Antonen 2-0 Teemu Rautiaisen syötöstä, ja ylivoimaa jää jäljelle vielä 1-41, mutta ei Rasmus Korhonen mahda tuolle yhtään mitään, kun KK Kultakypärä saa käytännössä virittää vähän sellaista puttityylistä sivallusta. Tässä nähdään, se meinaa jo tuo ylivoiman peli vähän karjutua tuohon kolmioon, mutta sieltä Rautiainen löytää lipuvan kiekon, ja sitten on vapautunutkin jo Jose Antonen aivan tyhjää paikkaa. Saa viidennen kenttäpelaajan jäälle. Nyt tulee kuitenkin KK ja Heikki Liedes. Viiret on hänen perässään. Liedes Gröndahlille, ja onko kiekko maalissa? Kyllä! Ari Gröndahl, illan juhlakalu, yllättää. Ja yllättää kyllä todella Rasmus Korhosen, ja KK siirtyy 3-0 johtoon. Oho! Taitaa kyllä Ari Gröndahlkin vähän yllättyä tästä kauden kolmannesta maalista, mutta kyllähän nyt juhlaillassa pitää onnistua. Ja sen myös mies tekee. Liedekselle illan toinen syöttöpiste, ja siitä patjan kautta se kiekko livahtaa. Kiekko Juho Rautanen. KK-puolustaja, joka kellottaa eniten peliaikaa KK-pelaajista. Sellaista parikymmentä minuuttia, mitä tekee nyt sitten Joakim Rudinen. Pääsee laukomaan Hämeenaholla, seuraava yritys, ja sinne kiekko menee. Lenni Hämeenaho maalin tekijänä, ja nyt tästäkö se energiapiikki sitten tulisi porilaisryhmälle, kun nuori 17-vuotias Sässien hyökkääjä Kajaanin Hokin kasvatti tällä taululle lukemiksi KK 3 ja Ässät 1. Ja se on liigauran 19. ottelu, missä syntyy liigauran avausmaali, joten ei muuta kuin älykästäkin kiekkoa sinne talteen. Lenni Hämeenaho, ensimmäinen lisäpuolustusta, Stefan Vari. Nyt on vaarallinen avaus, Hämeenaho paikassa ja tekee jo toisen liigauramaalinsa samaisessa erässä vieläpä. Ja nyt KK maksaa isoa hintaa tuollaisesta hölmöilystä. Voiton avaimet oli jo asetettu käteen. Melkeinpä kahteen käteen oikeastaan, mutta sitten tulee tämä mies, Lenni Hämeenaho, 17-vuotias S-hyökkääjä, ja tekee illan toisen maalin. Ja täytyypä oikein katsoa, että
Minkäs verran siinä väliä oli, kun nyt tulee Derek Parrish hyökkäysalueelle. Paudilla laukoo ja laukoo kiekon maaliin. Eipä ole totta. Erä alkaa 3-0 lukemissa ja Parrish huudattaa nyt porilaisia kannattajia. Varmasti siellä Satakunnassakin. Ja Parrish tasoittaa pelin 3-3. Kauden 4. maali tulee kyllä upean tärkeään paikkaan nyt Ässille. Ja varmaan Ässissäkin saattaa olla vähän epäuskoisia ilmeitä, että mitäs ihmettä tapahtuu. Peli on 3-3. Mallin, että jälleen kyllä kiekko pysyy lopulta KK:lla. Gröndahl. Andersson takaisin Gröndahlille. Nyt on Anderssonilla väylä auki ja siihen päättyy tämä kamppailu. Ja kyllähän se tekee makeaa ruotsalaishyökkääjä Linus Anderssonille. 11 edellistä ottelua 0+1. Ja nyt tulee tämän pelin voittomaali. Se tulee kullan arvoisessa paikassa KK kannalta. KK voittaa tämän ottelun lukemin 4-3. Voittomaalitekijänä ruotsalaishyökkääjä Linus Andersson.